No Eerika on sun uusi omistajas. Hyvä vitsi! Nyt ota noi sanat takas. Tämä pistän ne sun suuhun väkisin. Kyllä Feliksi nyt vaan on niin. Eerika osti vanhempiensa kanssa sinut omakseen. Miksi? Miksi osti mut? Miksi ei vaikka käsiä? Koska he halusivat juuri sinut. Ei! Tää ei voi olla totta! Felix, mun oma ihana pikkukullan nuppu! Mä vihaan teitä kaikkia. Felix, älä nyt viitti. Eerika on ihan kiva. Sä tuut Felix huomaamaan, että sä tuut tykkäämään musta. Kuule Eerika, tästä tulee sun elämän kamalin päivä. Mä en voi uskoa, että mut on petetty tällä tavalla. Mut Felix, et sä voi tietää. Entä jos Eerikan kanssa on